Toisaalta on tavoitteena se, että tutkimusaineistoja voisi käyttää mahdollisimman tehokkaasti. Ja silloin on halu siihen, että voidaan eri tutkimusryhmien tietoja yhdistää ja tehdä kansallista ja kansainvälistä yhteistyötä. Ja silloin tämän yksityisyyden suojan suojeleminen täytyy pitää siinä ensisijaisena, mutta sitten on mahdollista tällaisessa koodatussa muodossa avata sitä niin, että sitä voi käyttää muukin kuin sen tiedon kerääjä. No, tässä on keskeisenä se, että se aineistot on mahdollisimman hyvin tallennettu ja sillä tavalla, että niistä saa jokainen selvän, että kenestä, missä tilanteessa tämmöinen tulos on tullut, tai verikokeen tulos, tai joku mittaustulos, tai haastattelutieto, niin että se pystytään myöskin tulkitsemaan oikein. Ja siihen yleensä kyllä tarvitaan sen aineiston kerääjän apua edelleenkin. Ja sen takia kaikesta tällaisesta tiedon jakamisesta ja uudelleen analysoimisesta täytyy sopia. Ja siinä sopimuksessa määritellään, miten se tapahtuu, niin että kaikki nämä asiat otetaan riittävästi huomioon.